Moi kaikki. Niin, mä vähän kuulostan surulliselta ja anteeksi, mä teen vähän silleen varmaan yöllä. Niin te muistatte ne vanhat piksuvaltiit, niin se perhonen. Mua vähän surettaa se. Mä oon vähän fiksuvaltiit. Muista miksi mä oon surullinen. Mun kurkku on jotenkin kipeä. Niin, koska se Rania sun niinku... Rania? Sun kurkku on kipeä, sä oot juonut. Joinko mä olen loput limut? Joo. Miks mä otin kammaa? Mulla näissä oli joskus. Mä sattuu silmään. Ja jos te olette siellä vielä kanavalla ulkopuolella, niin jos te tiedätte tämän maailman ja haluatte tulla, niin please älkää tulko tänne, koska tänne ei pysty kävellä enää te. Koska täällä on kaverin lukko, niin ja täällä on mun ovi. Niin, mä tiedän, että tää on hyvää kamaa. Niin anteeksi, ei voi. Olen tosi pahalla. Mut, kuka voi sen tietää, jos siitä joku pääsee? No Aaro pystyy päästä, mut siinä akutetaan. Pääsiäinen lähestyy, jee! So good, yeah. Okei, joku on ollut täällä taas. Ja jos te haluatte olla mun kaveri, niin voitte kysyä. Miksi mun piti tulla tänne? Varmaan tarkistaa jotain, mä en muista. Mut jotain. Mun kamat on täällä live. En halua roskaa. Mut jos tää niin haluu, että mä saan roskaa. Ja mulla on varaplarteja. Ja... Holy fuck. Odottakaa pikkuhetki. Jos on vaiheessa, kun mä saan mun kortin koodin, niin mä heti ostan sen VIPin, vaikka väkisin. Mä aina haluan sen VIPin. Ja älkää antako mulle VIPiä, mä en halua teitä. Mä tiedän, että yritätte olla kittejä, mut please, mä tiedän, että se on kilttiä, mut en voi, hei hei. Onko mun kaveri teistä? Mulla on 11 kaveria. Mulla on 10 kaveria. Ei oo niistä kumpikaan, koska tietysti kun mä pelaan vähän silleen keskiyöllä vai silleen tälle. Tuntuu, että ei kukaan ole täällä. Katsotaanpas täältä. Hyvä. Mä tiedän tämän paikan. Oi oh my god, että se vielä toimii. Tää on yksi mun kaverista.
paikka, mut se hääti mut yhden kerran pois. Mut se unohti yhden jutun, et se meni oikeastaan. Ai niin, tää oli se luukko. Jos tän paikan omistaja on täällä, niin anteeksi, että mä vähän hakkaan täällä. Oh my gosh. Ja anteeksi, mä annoin nää kamat sille ja vähän kuulostan. Holy motherfuck. Se ei tuo. Mä yritän olla kiva, mut mä vähän kuulostan nyt ylös. Mitä? Mitä? Heitetäänkö sitä koiraa? Joo, se heitettiin tuohon maahan. Älkää ikinä heittäkö omaa koiraa, vaikka naapurin koiraa, vaikka kenenkään naapurin koiraa heittäkö. Toivon, että sitä ei heitetty tarkoituksen. Se on joukosta jostain. Mietin, mitkä vammat toikissa. Ja mä puhun vähän hiljaa. Niin. Ei riittänyt tähän hommaan. Mä menen salapaikkaan. Menikö mä väärään paikkaan? Joo, mä menin väärään paikkaan. Mä tiedän, se on tuolla yläpäässä, mutta se ei. Mä menen toista reittiä, vähän fiksumpaa reittiä kuin rikkomalla. Tiedän, että mä pystyn rikkoa täällä, mutta en halua rikkoa. Mä haluan olla vähän silleen. No, mä varmaan tiedän, mutta mä en. Jos te olette tietää, mitä nyt tuolla on, niin ei oo mitään kiinnostavaa. Se on vaan tyhjyyttä. Mäkin on pelannut Pixel Worldia. Te voitte myös kysyä, että miksi mun sisko ei enää pelaa Pixel Worldia. Se mun sisko sanoo nytkin. Jos se on. Jos te olette nähnyt mun siskoa videoissa, niin mun siskoa. Mikä ne oli, Kamila, mitä sä nyt teet? Hä? Mitä noi on nyt, niin mitä sä teet? Mä teen TikTokia. Niin, te voitte seurata Amiraa TikTokissa. Niin, vai Pippofissa? Mira kyllä kiljuis mun korvaan, kun jos kuulis sellasen, että mulla. Voi ei, nyt mä en pääse tonne oveen enää. Mulla on suurin määrä TikTokissa. Niin, te voitte katsoa kanavia ja mullakin on oma TikTok. Niin. Ja te olen näyttänyt sen kanavalla. Ja. Ai että. Täällä on tällainen juttu, kun jäätelöstä vähän. Niin tässä on tällainen jäätelö juttu. Ai, se olisi söpön aalto, se olisi söpö. Ja se ei paha hintainen, niin. Sitten täällä on vielä jatku. Ja jäätelöauto. Ja tämä on hirveen jäätelömäärä. Mulle
lemppari. Te voitteko myös kommentissa sanoa, että minkä teidän lemppari jäätelö on. Mä haluan kertoa oi hitsit. Ei, älä saa mua älä. Mä haluan näyttää mun lemppari. Pystyt sen kameran. Odota, mä käännän. Odottakaa hetki. Nyt. Niin siis kun näyttää nyt. Mä oon paljon mä tykkää tästä. Siis tää. Nämä. Sitten. Auta pikkua, tässä on nyt joten näkemiin. Niin, of course kaikki lelut. Toi on outo, turkin pippurijätski. Kuka haluu turkin pippurijätskiä? Oh my gosh! No Tristan tykkäis turkin pippurin karkkipussista. Niin se tykkää. Mun äiti halus näitä. Hyi. Siis mun äiti. Jos... Äiti antoi mun maistaa. Ja se... Nää on hirveitä. Niin mä maistan, niin se mua alkoo ihan hirveästi polttaa. Sit mä haluisin tän, koska tossa mä rakastan... Tossa on ruokaakin. Hei. Niin mä haluisin tän, koska mä rakastan tätä mehua ja pikkumummilla oli näitä. Eli siis mun äiti... Älä zoomaa mun pikkusiskonne. Tuolla äitien äitillä, niin silloin oli näitä, koska se osti ihan sairastitkin. Sitten vielä toi on toi. Ja sitten tää, koska siinä on pisteitä. Mulla on tietyn määrä syödä jäätelöä. Mulla ei, mä voin syödä niin paljon jätki, jos mä mehun jätki. Mulla ei mitään ole. Mä en tykkää normaalia jätki, mä rakastan kaikki. Tää on parasta. Virä tyly syntyy niistä tyllisistä. Muistatko sen, kun oli jotain... Virä, noi luukut näyttää vähän aukeneelta. Kun sä avaat, niin se näyttää, miltä sä sanoi sitä. Nyt tulee jäätelöä! Rone, tuolla on tota... Tuolla on tota ne lähemmäs. Tuolla on toi pelleyttö. Se oli hauska, kun sitä pisti, pitää nostaa niin, silti. Se oli aika ärsyttävää. Mua sattuu. Tuo on samaa. Tuntuu, että tää olisi vaan joku nukke. Valelu. Että sä ravistat ja sit se näyttää feikki jäätelöä.